ens dens. Putted upperbelt. Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maitoa ja 1 lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens dens. Putted upperbelt. Easy for ens dens. Putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa, haastiksis miki puudottaa.